rakennusala on ajautumassa syvään kriisiin. Yrityksiä kaatuu ja työpaikkoja menetetään. Hallitusta huudetaan apuun, mutta onko velkaantuvalla Suomella varaa massiivisiin tukipaketteihin vai onko käytettävissä halvempia keinoja, joilla voidaan auttaa yrityksiä tämän synkän suhdanteen yli? Tätä kysytään Suomen Yrittäjien elinkeinopolitiikasta vastaavalta johtajalta Harri Jaskarilta. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos, kiitos. No täällä Pasilassa nyt yhä rakennetaan, mutta rakennusalan kriisi, se on kyllä nyt, siellä on ikävä tilanne tällä hetkellä päällä ja Petteri Orpokin on kuvaillut, että tilanne on jopa niin kuin katastrofaalinen, niin millaisia viestejä olet tuolta kentältä saanut yrittäjiltä? No itse asiassa meillä on tullut aika paljon soittoja ja myöskin tapaamispyyntöjä ja ehkä yksi sellainen piirre on se, että tulee hyvin erityylisiltä yrityksiltä. Mm. Että nyt täytyy ottaa huomioon, että se on vain niin kuin rakentaminen, vaan siellä takana on myöskin erittäin paljon niin kuin alihankkijoita, sekä laitetoimittajia että sitten vaikka suunnittelijoita. Mm. Eli koko kenttä niin kuin miettii, että mitä nyt on oikeastaan tapahtumassa. Mm. Ja ehkä toinen on piirre sellainen, että hyvin eri lailla menee yrityksillä. Joillakin yrityksillä menee vielä hyvin. Mm. Ja joillakin yrityksillä todellakin on niin kuin loppunut kokonaan nämä asiat. Eli hyvin erilaisia viestejä, mutta pääasia on tietysti se, että näyttää, että suhdanne on niin kuin pysähtynyt. Mm. No näiden yhteydenottoja perusteella, niin mikä siellä rakennusalalla nyt yskii? No kyllähän se yskii tämä korkea korkotaso. Ihmiset on lähteneet niin kuin varovaisemmaksi, sitten asuntoyhtiöt ovat niin kuin hankaluuksissa, ei tehdä niin kuin sellaisia niin kuin päätöksiä sitten. Yleinen tällainen varovaisuus, mitä tehdään ja miten mennään eteenpäin. Tietoinen epävarmuus tulevaisuudesta. Mm. Nyt uhkana on massiivinen konkurssiaalto. Rakennusalahan työllistää 200 000 ihmistä ja välillisesti vielä enemmän. Eduskunnassakin on nyt vaadittu tämmöistä mittavaa elvytyspakettia ja nyt ehkä moni oikeistolainen pelkää, että ryhdytäänkö nyt taas velkarahalla pelastamaan yrityksiä, niin miten itse näet, että pitääkö nyt ikään kuin antaa markkinatalouden toimia vai pelastetaanko sosialismilla rakennusala? No kyllä mä yrittäjärjestöä uskotaan markkinatalouteen, mutta markkinatalouden sisälläkin pystytään tekemään todella paljon. Yksi meidän selkeä suositus on se, että nyt tätä julkista rakentamista selkeästi lisättäisiin. Sellaista julkista rakentamista, jota joka tapauksessa on pakko tehdä. Esimerkiksi nyt nämä koulurakennukset, päiväkotirakennukset. Katsotaan nyt vaikka tiestöä, niin itsekin jossain vaiheessa aina harrastan moottoripyöräilyä, niin on ne muuten tullut huonompaan kuntoon. Se on se yksi lohko. No toinen lohko olisi se lupakäytäntöjen, kaavoituskäytäntöjen nopeuttaminen. Se pystyy tekemään paljon nopeammaksi nämä kaikki asiat. On niin kuin valmistelevaa hankkeita nyt vaan niin kuin eteenpäin. Ja kenties ainut, joka niin kuin liittyy niin kuin julkiseen talouteen, valtion talouteen, on niin, että kenties varainsiirtoveron väliaikainen laskeminen voisi houkutella innostaa uudestaan niin kuin ostajia tai asunvohtajia. Siinä olisi myöskin yhteiskunnallisesti merkittävä juttu, koska se helpottaisi liikkuvuutta. Mm. Eli toisin sanoen nämä toimet, mitä te esitätte, on sellaisia, että niitä voidaan tehdä sotkematta markkinoita tai synnyttämättä myös ylitarjontaa. Kyllä, kyllä. Tämä on justiin. Eihän oikeastaan voi, jos niin kun on asunnoista tällä hetkellä ylitarjonta, ratkaisu ei voi olla se, että tehdään hyvin nopeasti vaikka uusia asuntoja, mutta meillä on paljon korjattavaa korjausrakentamisen puolella, tie- ja vesirakentamisen puolella. Sieltä kyllä löytyisi töitä, jos me vaattaisiin vähän nopeutettua näitä. Tässä puhutkin, että tieto huonossa kunnossa niin, ja muutakin tämmöistä infrahankkeita olisi hyvä saada liikkeelle, niin onko nämä hallituksen infrahankkeet riittävän kunnianhimoisia? No kyllä ne näyttää, että kunnianhimo löytyy. Onhan se ymmärrettävää, että on ajateltu, että nämä infrahankkeet niin kuin rahoitetaan valtion investointien myynnillä. Ja onko hyvä aika myydä sitten valtion omaisuutta. Mutta toisaalta niissä olisi sellainen vaikutus, että tietyllä tavalla se pitäisi rakentamisen omalta osaltaan liikkeellä. Ja ei tulisi sellaista kunnon notkahdusta, mitä nyt on tapahtumassa. Mikä sieltä infrahankkeesta ehkä nousee tärkeimpänä, mikä ehkä saataisiin mahdollisimman nopeasti alulle? No kyllähän eri puolilla Suomea toivotaan selvästi niin kuin teitten parantamista. Mm.
ja siltojen parantamista, tällaista niin kuin aivan perusinfran saamista kuntoon. Ja niin kuin sanoin tuossa jo aikaisemmin, esimerkiksi juuri tällaiset koulurakentamiset, päiväkotirakentamiset, homekouluongelmat, tällaiset, jotka on ihan pakko tehdä. Mm. Niin silloin ne, jotka on pakko tehdä, niin miksei tehdä nyt? Mm. No nyt budjettiriiheen. Siellä osataan aika isoakin odotuksia, odotetaan hallitukselta toimii, niin kuinka paljon sitä hallituksella lopulta on mahdollisuuksia vaikuttaa, kun eihän tähän korkotilanteeseenkaan ei nyt Petteri Orpo pysty vaikuttaa? No kyllä ne pystyy vaikuttamaan juuri näillä julkisilla rakennustöillä, juuri näiden lupakäytäntöjen parantamisella, kaavoituskäytäntöjen parantamisella. Ja siinä on myöskin hallitusohjelmassa erittäin hyviä kirjauksia. Esimerkiksi juuri lupakäytännön digitalisointi julkiselle sektorille annetaan määräaika, koska pitää vastata. Todella niin kuin hienoja uudistuksia. Nyt vaan pitäisi sanoa, että laitetaan toteutukseen mahdollisimman nopeasti. No, korkopuolella todellakaan ei pystytä siihen vastaamaan, mutta nythän aika monen ekonomistin käsitys, että vaikka nyt korkoja nostettiin, niin seuraava trendi on laskeminen, jolloin ainahan katsotaan tulevaisuuteen siinä. Nyt ehkä voisi pikkuhiljaa laittaa uskoa myöskin siihen, että korot tulee laskemaan tulevaisuudessa ja jälleen päästään niin kuin investointeihin kiinni. Vielä tästä lupaprosessien sujuvoittamisesta, niin mitkä siellä on nyt vaikka 5 tärkeintä, mitkä pitää tehdä välittömästi? No kyllähän mä ensimmäisenä näkisin sen, että tehdään ne vaikka digitalisaation kautta joustavammaksi. Edelleen meillä on vähän vanhakantaista ajattelua siinä. Toinen voisi olla se, että kun on aivan selkeitä asioita rakentamisen puolella, että siellä ei ole tällaista niin kuin yhteiskunnallista merkitystä tai ei haittaa naapureita. Nehän voidaan tehdä hyvin nopeasti ne lupapäätökset. Itse asiassa juttelin tässä yhden kaupungin kaavoittajan kanssa, että hän on suunnittelemassa tekoälyä sellaista, että vastaus tulee 13 sekunnissa. Lähde poika rakentamaan siinä. Ja kolmantena on se, että kun tulee näitä hakemuksia, ne otetaan heti, vastuuhenkilö tulee saman tien tietoon. Mulla on vaan valitettavasti sellaisia kokemuksia itse henkilökohtaisesti, että kestää vuosia, ennen kuin tiedetään edes kenen kanssa keskustella. Kysymys on niin kuin kellotaajuuden saamiseksi paljon supistumisen. Ja kenties sillä lailla, että kun ollaan vasta siinä valmisteluvaiheessa, voidaan lähteä jo suunnittelemaan seuraavaa vaihetta. Eli lomitetaan näitä edellisiä vaiheita niin, että se aika lyhenee vaikka puoleen. No vielä tähän loppuun, että onko mitään valoa näkyvissä, kun säkin paljon juttelet yrittäjän kanssa, niin mitkä siellä on nyt sitten fiilikset? Onko kumminkin jotain valonpilahduksia? Meillähän eilen julkistettiin aivan tuore PK-yritysbarometri Suomen yrittäjäjärjestössä, niin siellähän näkymä on kääntymässä vähän valosammaan suuntaan. Toki se rakennusala on se sektori, joka on kaikista heikoimmassa tilanteessa, mutta kun muu yhteiskunta toivottavasti nyt rupeaa katsomaan taas voimakkaasti niin kuin tulevaisuuteen, ja jos hallituksen toimet on sellaisia, että yrittäjyyttä aidosti kannustetaan, niin se heijastaa luonnollisesti myöskin rakennussektoriin. Mutta tämä akuutti tilanne täytyy saada kuntoon, että se ei niin kuin romahda tämä rakentaminen siinä välissä. Tässä oli hyvää viestiä hallitukselle, Suomen yrittäjille. Kiitos paljon haastattelusta, Harri Jaskari. Kiitoksia.